Autokoulun ensimmäinen oppitunti. Tätä vähän jännittää kyllä nyt tätä kuskia, mutta ota ihan rauhallisesti. Anna mä kerran vielä. Tarviiks tälle muuta kuin menee aina hiljaa sisään ja vähän kovempaa ulos. Yrittää ajaa aina liian kovaa niin joka katteen. Eikö aika kiva olo? Niinku helppo sellainen. Helppo hallittava. aika helppoa vaan mennä tähän. Eikö oo? Ei, ihan siitä vaan. Voimaa on kiva. Ei yhtään mitään. Tota mä sanoin, että... Nyt oli ihan oikeesti. Että heti kun rupee tuntuu niinku hyvältä, kun pääsee kerrankin niinku vetää oikein kunnolla, niin sitten ei kerkeä kyllä enää jarruttaa. Eikö ole ihan mukava peli? Miten se poika ajoi? Ei sitä tarvitse. Näillä kokemuksilla kuule, kun mitä Tomillakin on, niin ei tarvitse kuule niinku ihmetellä. Juha, sulla oli tässä oppilaana BMWn talviajokoulussa Tommi Mäkinen. Millainen oppitunti oli? No kyllä aika helppo. Tommilla on sen verran kokemusta, että ei tuohon oikeastaan tarvitse sanoa mitään. Tommi, millaisia nuo Juhan opit oli? Kyllä se ihan hyviä ohjeita, että en mä tarvii enää kuin pari päivää lisää oppia, niin kyllä se lähtee kulkeen siitä.